kuule tämmönen uusi kappale kuule. Me ei juu äsken tehty. Ei juu. Kerran me ollaan muuten tätä soitettu. Niin. Joo. Niin. Niin. Joo, tää on tämmönen Mikko Korhonen, asu tuolla Karjalassa. Kova äijä laulaa karaokea ja kylän kuningas. Siitä oikeastaan sekin. Joo, Mikko Korhonen. Siinä on aika perussuomalainen nimi. Noni. Tää on vähän tämmönen Levi and the Leavingsmanen kappi. Mä oon niin jotenkin kuunnellut sitä. Soitapas sitä sitä. Mä en pysy lisää. Isältään lahjaksi sai skitsofrenian.